Oppitunti 1. Navigointi joukkoliikenteessä. Voit myös mennä metrolla tai raitiovaunulla määränpäästäsi riippuen, se on loistava tapa liikkua. Se on hieno vinkki. Julkinen liikenne voi olla niin tehokas tapa tutustua kaupunkiin. Täsmälleen. Se säästää usein aikaa verrattuna ajamiseen, varsinkin ruuhka-aikoina. Kyllä. Lisäksi se antaa sinulle mahdollisuuden nähdä enemmän kaupunkia ja kokea sen kuin paikallinen. Täysin. Rakastan raitiovaunun kyytiin hyppäämisen ja eri kaupunginosien tutkimisen mukavuutta. Minä myös. Se on myös edullisempi vaihtoehto takseihin verrattuna. Ehdottomasti. Onko sinulla suosikkireittiä tai linjaa, josta nautit? Rakastan linjaa, joka kulkee historiallisen alueen läpi. On aina kiehtovaa nähdä arkkitehtuuri. Se kuulostaa ihanalta. Minun täytyy tarkistaa se seuraavalla vierailullani. Oppitunti 2. Matkailun perusasiat. Onko sinulla muita vinkkejä minulle? Muista vain pakata aurinkovoidetta ja hyttyskarkotetta, jos olet matkalla lämpimille alueille. Se on hyvä pointti. Suojautuminen auringolta ja hyönteisiltä on välttämätöntä mukavan matkan kannalta. Kyllä. Nämä kohteet on helppo jättää huomioimatta, mutta niillä voi olla valtava ero kokemuksessasi. Täysin. Varmistan, että lisään ne pakkausluettelooni. Hienoa. Harkitse myös uudelleen käytettävän vesipullon tuomista, jotta pysyt nesteytettynä tutkiessasi. Se on fiksu idea. Nesteytys on avainasemassa, varsinkin kun olet ulkona koko päivän. Varmasti. Katsotaanpa myös sääennuste ennen kuin lähdet pakkaamaan kunnolla. Hyvää pohdintaa. Haluan varautua kaikkiin sääolosuhteisiin matkani aikana. Oppitunti 3. Tekniset ongelmat. Itse asiassa minulla oli ongelmia puhelimeni kanssa viime viikolla, se jäätyy minuun jatkuvasti. Voi ei. Mitä tapahtui? Se kuulostaa turhauttavalta. Luulen, että se saattoi johtua ohjelmistopäivityksestä, joka ei asentunut kunnolla. Se voi olla todella ärsyttävää. Oletko yrittänyt käynnistää sitä uudelleen tai tyhjentää tilaa? Kyllä, tein. Uudelleenkäynnistys auttoi hieman, mutta huomasin silti jonkin verran viivettä. Ehkä on aika tarkistaa uusi päivitys tai harkita sen tehdasasetusten palauttamista. Se on hyvä idea. Tutkin sitä. En halua käsitellä näitä asioita matkoillani. Ehdottomasti. On parasta, että kaikki toimii sujuvasti ennen kuin lähdet ulos. Arvostan apuasi. Varmistan, että ratkaisen tämän ennen matkaani. Oppitunti 4. Nähtävyyksien tutkiminen. Onko saatavilla pikapalvelua kaupungissa liikkumiseen? Kyllä, tarjoamme pikapalvelua lisämaksusta, mikä sopii mainiosti niille, jotka haluavat säästää aikaa. Kuulostaa kätevältä. Se varmasti auttaisi meitä maksimoimaan aikamme nähtävyyksiin tutustumiseen. Täysin. Pikapalvelun avulla voimme vierailla useammissa paikoissa murehtimatta liian pitkästä odottamisesta. Onko meidän mielestäsi jotain pakollisia nähtävyyksiä, joita meidän pitäisi sisällyttää matkasuunnitelmaamme? Mielestäni meidän ei pitäisi missata historiallisia maamerkkejä, ne tarjoavat vilauksen kaupungin rikkaaseen historiaan.
Se kuulostaa fantastiselta. Olen aina halunnut nähdä nuo kuuluisat sivustot ja oppia lisää niiden merkityksestä. Kyllä. Jokainen näistä paikoista kertoo ainutlaatuisen tarinan, joka voi todella rikastuttaa kokemustamme. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan tämän matkan ja tutkimaan kaikkia uskomattomia nähtävyyksiä yhdessä. Oppitunti 5. Kasvismieltymykset. Jotkut ihmiset eivät todellakaan pidä vihreistä vihanneksista, kuten parsakaalista ja ruusukaalista, mutta minä todella pidän niistä. Todella. Se on mielenkiintoista. Mielestäni molemmat voivat olla oikein keitettyinä varsin maukkaita, varsinkin oikeilla mausteilla. Täysin. Rakastan sitä, kuinka monipuolinen parsakaali on. Se voidaan höyryttää, paahtaa tai jopa sekoittaa keittoihin. Kyllä. Ja ruusukaalit ovat niin hyvän makuisia, varsinkin kun ne karamellisoidaan pienellä valkosipulilla ja oliiviöljyllä. Täsmälleen. Kaikki riippuu siitä, kuinka valmistat ne. Ne voivat olla herkullisia oikein tehtynä. Olen samaa mieltä. On yllättävää, kuinka monet ihmiset jäävät paitsi näistä ravitsevista kasviksista makumieltymyksiensä vuoksi. Kyllä. Jos he vain antaisivat heille mahdollisuuden, he voisivat löytää uuden suosikkiruuan. Ehdottomasti. Kokeillaanpa joskus yhdessä uuden reseptin valmistamista näistä vihanneksista. Haluaisin sen. Erilaisten ruokien tutkiminen voisi auttaa meitä arvostamaan niitä entistä enemmän. Oppitunti 6. Historiallisia pohdintoja. Port Royalin sedimentillä nykyisessä Nova Scotiassa on niin rikas historia, vai mitä? Kyllä, se on kiehtovaa. Vaikka Port Royal ja muut siirtokunnat menestyivät hyvin vaihtelevasti, heidän tarinansa ovat niin vakuuttavia. Täsmälleen. Nämä varhaiset siirtokunnat kohtasivat lukuisia haasteita ja vaikuttivat silti merkittävästi historiaan. Täysin. Se saa sinut miettimään, kuinka erilainen maailmamme olisi, jos nuo siirtokunnat olisivat kukoistaneet. Uskon, että näiden historiallisten paikkojen tutkiminen voi antaa meille arvokkaita opetuksia tänään. Kyllä. Menneisyyden ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan nykyhetkeä ja muokkaamaan tulevaisuuttamme. Haluaisin käydä näissä historiallisissa kohteissa ja oppia lisää niiden merkityksestä. Minä myös. Suunnitellaan yhdessä matka tutkiaksemme varhaisten siirtokuntien historiaa. Se kuulostaa seikkailulta. En malta odottaa, että pääsen sukeltamaan rikkaaseen kulttuuriin ja tarinoihin. Oppitunti 7. Ostosloidot. Vierailin äskettäin markkinoilla, joilla oli laaja valikoima tuotteita. Se oli ylivoimaista, mutta jännittävää. Se kuulostaa upealta. Mitä ostit? Onko jotain erityistä, mikä pisti silmään? Poimin käsin tehtyjä askartelutuotteita ja ainutlaatuisia välipaloja, joita on vaikea löytää muualta. Se on hienoa. Rakastan löytää paikallisia tuotteita, jotka heijastavat paikan kulttuuria. Täsmälleen. Se tekee ostokokemuksesta paljon merkityksellisemmän, eikö niin? Kyllä. Mielestäni on tärkeää tukea paikallisia käsityöläisiä ja yrityksiä aina kun voimme. Täysin. Otetaan tavoitteeksi tutkia enemmän markkinoita matkoidemme aikana. Haluaisin sen. Jokaisella markkinalla on oma viehätyksensä ja ainutlaatuiset tarjontansa löydettäväksi. En malta odottaa, mitä aarteita löydämme yhdessä seuraavalla seikkailullamme. Oppitunti 8. Hiusten leikkauspäätökset.
Olen harkinnut pikakuvakkeen hankkimista, se voi olla hauskaa ja tyylikästä. Se on totta. Lyhyt hiustenleikkaus voi todella muuttaa ulkonäköäsi ja olla paljon helpompi hallita. Täsmälleen. Olen kuullut, että lyhyet hiukset voivat olla mukavampia, varsinkin kuumalla säällä. Kyllä. Se on myös loistava tapa päivittää tyyliäsi ja ehkä jopa kokeilla jotain uutta. Olen kuitenkin hieman hermostunut tällaisen suuren muutoksen tekemisestä. Se on täysin ymmärrettävää. Ehkä voit aloittaa trimmaamalla ennen kuin siirryt täydelliseen pikakuvakkeeseen. Se on hyvä idea. Se auttaisi minua pääsemään muutokseen ilman, että tunsin oloni hämmentyneeksi. Ehdottomasti. Lisäksi voit aina lyhentää, jos pidät alkuperäisestä leikkauksesta. Ajattelen sitä ja ehkä varaan tapaamisen pian. Oppitunti 9. Shakespearen vaikutus. Tiesitkö, että Shakespeare näytti tuoneen monia sanoja kieleen? Kyllä, olen kuullut sen. On kiehtovaa ajatella, kuinka hänen teoksensa ovat muokanneet englantia vuosisatojen ajan. Täsmälleen. Monet lauseet, joita sanomme nykyään, ovat peräisin hänen näytelmistään ja soneteistaan. Täysin. Hänen luovuutensa kielen kanssa on todella merkittävää ja vaikuttaa edelleen kirjoittajiin tänään. Mielestäni hänen vaikutuksistaan keskusteleminen voi auttaa meitä arvostamaan englannin kielen rikkautta. Kyllä. On hämmästyttävää nähdä, kuinka kieli kehittyy ja mukautuu ajan myötä. Haluaisin tutustua joihinkin hänen vähemmän tunnettuihin teoksiinsa ja nähdä, mitä uusia ilmaisuja voin löytää. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Sukellaan hänen runoihinsa ja näytelmiinsä yhdessä. En malta odottaa. Tämä on hauska tapa syventää ymmärrystämme kielestä ja kirjallisuudesta. Oppitunti 10. Tehokas ajanhallinta. Olen yrittänyt hallita aikaani tehokkaasti. On tärkeää priorisoida tehtävät. Täysin. Prioriteettien asettaminen auttaa varmistamaan, että tärkeimmät tehtävät tehdään ensin. Kyllä. Olen usein huomannut, että suurempien projektien jakaminen pienempiin osiin saa ne tuntumaan vähemmän ylivoimaisilta. Se on fiksu lähestymistapa. Sen avulla voit keskittyä yhteen vaiheeseen kerrallaan ja seurata edistymistäsi. Täsmälleen. Lisäksi näiden pienten saavutusten juhliminen pitää minut motivoituneena jatkamaan. Kyllä. Uskon, että järjestäytyminen on avainasemassa tuottavuuden ylläpitämisessä ja stressin vähentämisessä. Pyrin luomaan päivittäisen aikataulun, joka auttaa minua pysymään raiteilla. Se on hieno idea. Jaetaan suunnittelutekniikkamme auttaaksemme toisiamme kehittymään. Haluaisin sen. Yhdessä voimme löytää tehokkaita strategioita ajankäytön parantamiseen. Oppitunti 11. Creative Outlets. Kyllä, se on loistava tapa rentoutua ja keskittyä johonkin luovaan, eikö niin? Täysin. Luovaan toimintaan osallistuminen voi olla niin terapeuttista ja täyttävää. Huomaan, että sen avulla voin ilmaista ajatuksiani ja tunteitani eri tavalla. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka luovuus voi tarjota ulostulon tunteille, joita emme ehkä muuten ilmaise. Täsmälleen. Olipa kyseessä maalaus, kirjoittaminen tai askartelu, luomisessa on jotain erityistä. Olen täysin samaa mieltä. Se on myös loistava tapa irrottautua arjen stressistä.
Varmasti. Varataan aikaa tutkiaksemme luovaa puoltamme yhdessä, se voisi olla hauska kokemus. Haluaisin sen. Yhteistyöprojektin parissa voi johtaa mielenkiintoisiin tuloksiin. Täysin. Mietitään ideoita ja katsotaan, mihin luovuutemme vie meidät. Oppitunti 12. Avustaminen saapumissuunnitelmissa. Tietenkin. Autan sinua mielelläni, kun saavut Lontooseen. Se on niin ystävällistä sinusta. Milloin saavut Lontooseen? Laskeudun perjantai-iltapäivänä, joten minulla on koko viikonloppu aikaa viettää kanssasi. Täydellinen. On hienoa esitellä sinulle paikallisia suosikkeja. Odotan sitä innolla. Onko sinun mielestäsi jotain tiettyjä paikkoja, jotka minun pitäisi nähdä ensin? Täysin. Meidän pitäisi aloittaa ikonisista maamerkeistä, kuten Lontoon Toverista ja Buckinghamin palatsista. Ne kuulostavat pakollisilta nähtävyyksiltä. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan niitä kanssasi. Kyllä. Lisäksi voimme löytää viihtyisiä paikkoja syötäväksi matkan varrelta. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. Olen jo innoissani matkastani ja yhdessäolostani. Oppitunti 13. Tavoitteiden asettaminen. Suuria projekteja käsiteltäessä on tärkeää asettaa realistiset tavoitteet ja jakaa tehtävät pienempiin osiin. Täysin. Tämä lähestymistapa tekee jopa pelottavimmista tehtävistä hallittavissa. Kyllä. Huomaan usein, että pienempien virstanpylväiden asettaminen auttaa pitämään minut motivoituneena matkan varrella. Olen samaa mieltä. Näiden pienten voittojen juhliminen voi todella lisätä itseluottamustasi ja innostustasi. Täsmälleen. Se on loistava tapa seurata edistymistä ja varmistaa, että etenen oikeaan suuntaan. Lisäksi se auttaa vähentämään suurempien projektien aiheuttamia ylivoimaisia tunteita. Varmasti. Onko sinulla erityisiä strategioita, joita käytät asettaessasi tavoitteitasi? Tykkään kirjoittaa tavoitteistani ylös ja pitää ne näkyvissä muistutuksena siitä, mitä kohti teen töitä. Se on upea idea. Visuaaliset muistutukset voivat olla loistava motivaation lähde. Oppitunti 14. Täydellisen mekon valitseminen. Entä tyylikäs pastellivärinen mekko? Uskon, että se sopii tilaisuuteen täydellisesti. Se kuulostaa ihanalta. Pastellivärit ovat niin tuoreita ja voivat todella piristää mitä tahansa tapahtumaa. Täsmälleen. Lisäksi ne yhdistetään usein kevääseen ja kesään, mikä saa ne tuntemaan olonsa hyvin juhlallisiksi. Kyllä. Rakastan kuinka monipuolisia pastellimekot voivat olla. Ne voidaan pukea ylös tai alas varusteista riippuen. Täysin. Yksinkertaiset korkokengät tai jopa tyylikkäät tasaiset korkokengät voisivat viimeistellä ilmeen kauniisti. Älä myöskään unohda oikeita lisävarusteita, söpö käsilaukku ja herkät korut olisivat täydellisiä. Ehdottomasti. Kyse on täydellisen tasapainon löytämisestä eleganssin ja mukavuuden välillä. En malta odottaa, että näen mitä valitset. Eri tyylien kokeileminen on osa hauskaa. Kyllä. Tehdään siitä päivä ja tutkitaan yhdessä putiikkeja. Oppitunti 15. Esikaupunkikehityksen tutkiminen. Ajan myötä useimmat ihmiset asuivat lähiöissä,
ja lopulta niille alueille rakennettiin kauppoja ja pieniä ostoskeskuksia. Kyllä, on mielenkiintoista nähdä, kuinka esikaupunkialueet ovat kehittyneet vuosien varrella vastaamaan kasvavan väestön tarpeita. Täsmälleen. Lähikauppojen mukavuus on muuttanut ihmisten suhtautumista ostoksille ja päivittäisiin asioihin. Täysin. On huomattavaa, kuinka nämä kehityssuunnat ovat vaikuttaneet yhteisön elämään ja sosiaaliseen vuorovaikutukseen. Minusta on kiehtovaa, kuinka esikaupunkiasumisessa on hyvät ja huonot puolensa, erityisesti mitä tulee kaupunkikeskusten saavutettavuuteen. Kyllä. Vaikka lähiöissä asuminen tarjoaa enemmän tilaa, se voi joskus tuntua eristykseltä kaupunkielämään verrattuna. Olen samaa mieltä. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä mukavuuden ja mukavuuden välillä. Täsmälleen. Tutustutaanpa esikaupunkialueisiin seuraavan kerran, kun olemme ulkona. Voisi olla valaisevaa nähdä erot omakohtaisesti. Haluaisin sen. On aina hyvä ymmärtää, miten erilaiset elinympäristöt vaikuttavat elämäämme. Oppitunti 16. Mallin arvostaminen. Tapasin äskettäin jonkun, joka arvostaa mallintekoa. Se on niin yksityiskohtainen ja luova harrastus. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mallinteko vaatii paljon kärsivällisyyttä ja huomiota yksityiskohtiin, eikö niin? Täysin. Ihailen, kuinka taitavat mallintekijät voivat luoda niin monimutkaisia malleja tyhjästä. Kyllä. On kiehtovaa nähdä, kuinka he voivat herättää visionsa eloon, olipa kyse rakennuksista, ajoneuvoista tai maisemista. Uskon, että se voisi olla hauskaa toimintaa, jota voimme kokeilla yhdessä. Voisimme jopa vaihtaa kuvia edistymisestämme. Se on hieno idea. Olisi hauskaa jakaa vinkkejä ja tekniikoita työstäessämme mallejamme. Täsmälleen. Lisäksi olisi palkitsevaa nähdä, kuinka luomuksemme lopulta kehittyvät. En malta odottaa. Kerätään materiaalia ja sovitaan päivämäärä mallintekoseikkailumme aloittamiselle. Kuulostaa täydelliseltä. Odotan innolla luovuutta yhdessä. Oppitunti 17. Sisäaktiviteetit. Mitä jos katsoisit elokuvan tai pelaat lautapelejä ystävien kanssa tänä viikonloppuna? Se kuulostaa fantastiselta idealta. On aina mukavaa viettää rento ilta, joka on täynnä naurua ja hauskaa. Täsmälleen. Voisimme valita klassisen elokuvan ja pitää pienen elokuvamaratonin. Kyllä. Ja voimme sekoittaa sen joidenkin lautapelien kanssa ystävällisen kilpailun aikaansaamiseksi elokuvien välillä. Rakastan sitä. Pelien pelaaminen on loistava tapa saada kaikki mukaan ja luoda ikimuistoisia hetkiä. Täysin. Lisäksi välipalat ovat välttämättömiä sekä elokuvissa että peliiltoissa. Ehdottomasti. Valmistetaan popcornia ja ehkä jopa tilataan pizzaa pitääksemme kaikki tyytyväisinä. Täydellinen. En malta odottaa, että pääsen viettämään aikaa ja viettämään mukavaa iltaa ystävien kanssa. Minä myös. Se tulee olemaan upea tapa rentoutua ja yhdistää uudelleen. Oppitunti 18. Koripallon virstanpylväät. Voitettuaan NBA:n vuoden tulokaspalkinnon Jordan alkoi nopeasti allekirjoittaa sarjan tukisopimuksia. Se on vaikuttavaa. On hämmästyttävää nähdä, kuinka lahjakkuus voi avata niin monia ovia urheilualalla. Täsmälleen. Hänen menestyksensä kentällä tasoitti tietä merkittävälle uralle myös kentän ulkopuolella.
Kyllä. On kiehtovaa, kuinka urheilijat voivat hyödyntää maineensa luodakseen menestyviä yrityshankkeita. Mielestäni se on loistava esimerkki siitä, kuinka kova työ ja omistautuminen voivat johtaa moniin mahdollisuuksiin. Täysin. Jordanin vaikutus ulottuu koripallon ulkopuolelle. Hänestä on tullut maailmanlaajuinen ikoni. Kyllä. Hänen brändinsä on muuttanut tapaamme nähdä urheilumarkkinoinnin kokonaan. Haluaisin tietää lisää siitä, kuinka hän rakensi brändiään ja mitä strategioita hän käytti. Tutkitaan sitä yhdessä. Olisi mielenkiintoista nähdä, kuinka voimme soveltaa näitä oppitunteja omiin tavoitteisiimme. Oppitunti 19. Ulkoilusta nauttiminen. Toivottavasti se pysyy mukavana. Haluaisin nauttia ulkoilusta tänä viikonloppuna. Minä myös. Olisi ihanaa viettää aikaa ulkona nauttien auringosta ja raikkaasta ilmasta. Täsmälleen. Olipa kyseessä vaellus, pyöräily tai vain piknik, ulkona oleminen voi olla niin virkistävää. Täysin. Huomaan, että luonnolla on tapa kohottaa mieltäni ja puhdistaa mieltäni. Kyllä. Suunnitellaan jotain hauskaa, kuten matka puistoon tai läheiselle polulle. Se kuulostaa täydelliseltä. Aktiivisuus ulkona on loistava tapa rentoutua ja nauttia ympärillämme olevasta kauneudesta. Olen samaa mieltä. Lisäksi se on mahdollisuus irrottautua tekniikasta ja olla uudelleen yhteydessä luontoon. Ehdottomasti. Pakkaamme mukaan välipaloja ja juomia ulkoseikkailuihimme. En malta odottaa. Se on loistava tapa ottaa kaikki irti kauniista säästä. Oppitunti 20. Upeat maisemat. Upeat maisemat ja mahdollisuus nähdä revontulet ovat uskomattomia siitä vierailla pohjoisessa. Täysin. Revontulien kokeminen on ehdottomasti minun bucketlistallani, se näyttää maagiselta. Kyllä. Olen nähnyt niin monia valokuvia eloisista väreistä tanssimassa taivaalla, sen täytyy olla henkeä salpaava henkilökohtaisesti. Voin vain kuvitella. Se on yksi niistä luonnon ihmeistä, jotka sinun on nähtävä uskoaksesi. Täsmälleen. Suunnitellaan yhdessä matkapaikkaan, jossa voimme todistaa tätä ilmiötä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin tutustua kauniisiin maisemiin valojen kanssa. Voisimme jopa käydä patikoimassa päivällä ihailemaan maisemia ennen kuin taivas valaistuu yöllä. Kyllä. Se olisi täydellinen seikkailu, joka yhdistää luontotutkimuksen ja upean valoshown. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan tätä matkaa, siitä tulee unohtumaton. Oppitunti 20. Taloudelliset tavoitteet. Taloudellisten tavoitteiden saavuttamiseksi on tärkeää ottaa asiat hitaasti mutta varmasti. Se vaatii aikaa ja omistautumista. Olen täysin samaa mieltä. Realististen virstanpylväiden asettaminen voi auttaa tekemään matkasta hallittavamman. Täsmälleen. Olen usein huomannut, että suurempien tavoitteiden jakaminen pienempiin askeliin pitää minut motivoituneena. Kyllä. Näiden pienten saavutusten juhliminen matkan varrella voi todella lisätä itseluottamustasi. Mielestäni on tärkeää pysyä keskittyneenä ja muistuttaa itseämme, miksi työskentelemme näiden tavoitteiden eteen. Täysin. Visiotaulun tai päiväkirjan pitäminen voi auttaa ylläpitämään keskittymistä ja motivaatiota. Se on hieno idea. Alan seurata edistymistäni ja muokata suunnitelmiani tarpeen mukaan. Tuen sinua mielelläni siinä.
Käydään säännöllisesti paikalla jakamassa edistymistämme ja kannustaaksemme toisiamme. Olen innoissani. Yhdessä voimme auttaa toisiamme pysymään vastuullisina ja saavuttamaan taloudelliset unelmamme. Oppitunti 22. Vihjeitä puutarhan hoitoon. Kasvatatko tällä kaudella pääasiassa kukkia, kuten ruusuja ja auringonkukkia? Kyllä. Minusta ne tuovat puutarhaan niin paljon väriä ja elämää, ja niitä on suhteellisen helppo hoitaa. Se kuulostaa kauniilta. Rakastan, kuinka elävät kukat voivat piristää mitä tahansa tilaa. Täysin. Lisäksi nautin niiden hoitamisesta ja niiden kukinnan katsomisesta. Onko sinulla vinkkejä niiden pitämiseen terveinä koko kasvukauden ajan? Ehdottomasti. Säännöllinen kastelu ja riittävän auringonvalon varmistaminen ovat menestyksen avaintekijöitä. Pidän sen mielessä. Mielestäni on myös tärkeää tarkistaa säännöllisesti tuholaisten varalta vahinkojen estämiseksi. Kyllä. Ongelmien tarkkaileminen voi säästää monilta ongelmilta tiellä. En malta odottaa, että pääsen näkemään puutarhasi täydessä kukassa. Kuulostaa siltä, että siitä tulee upea. Oppitunti 23. Aamutervehdys. Hyvää huomenta. Toivottavasti voit hyvin tänään. Hyvää huomenta. Kyllä, olen. Entä sinä? Voin hyvin, kiitos. Olen innoissani siitä, mitä päivä tarjoaa meille. Minä myös. Uskon, että tästä tulee tuottava päivä täynnä mahdollisuuksia. Täysin. Otetaan siitä kaikki irti ja toteutetaan suunnitelmia yhdessä. Kyllä. En malta odottaa, mitä saamme aikaan päivän päätteeksi. Mulla on positiivinen fiilis siitä. Asetetaan tavoitteita ja aloitetaan. Hieno idea. Yhdessä voimme tehdä tästä päivästä todella erikoisen. Olen valmis. Sukellaan tehtäviimme ja nautitaan tulevasta päivästä. Oppitunti 24. Sisäänkirjautumissuunnitelmat. Ajattelin matkaamme ja haluaisin kirjautua sisään 15. päivänä ja ulos 18. päivänä. Se kuulostaa hienolta. Oletko jo varannut hotellin niille päivämäärille? En vielä, mutta haluan varmistaa, että saamme hyvän huoneen. Mitä mieltä olette? Täysin. On tärkeää löytää paikka, joka sopii tarpeisiimme ja mieltymyksiimme. Olen samaa mieltä. Pitäisikö meidän etsiä mukavuuksia, kuten uima-allas tai aamiainen? Kyllä, nämä ovat ehdottomasti etuja, joita meidän pitäisi harkita. Entä sijainti? Olisi ihanteellista olla lähellä nähtävyyksiä, eikö? Varmasti. Se säästää aikaamme ja tekee matkastamme nautinnollisempaa. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä hotelleja, joihin meidän pitäisi tutustua? Oppitunti 25. Suunnitteluvertailut. Hienoa. Älä unohda vertailla asustemme malleja ja hintoja. Tietenkin. On tärkeää löytää parhaat tarjoukset tyylistä tinkimättä, eikö niin? Täsmälleen. Haluan meidän näyttävän hyvältä rikkomatta pankkia. Pitäisikö meidän asettaa budjetti jokaiselle asulle pysyäksemme raiteilla? Se on fiksu ajatus. Se auttaa meitä välttämään ylikulutusta. Täydellinen. Tehdään lista tarpeistamme ennen ostosten aloittamista. Samaa mieltä.
Näin voimme keskittyä löytämään ensin olennaiset asiat. Ja voimme aina tutustua trendikkäisiin tuotteisiin, jos meillä on aikaa. Kyllä. On hauska nähdä, mitä uusia tyylejä on tarjolla. Oppitunti 26. Ympärivuotinen matkailu. Tiedätkö, matkailu kukoistaa täällä, koska ilmasto on hyvä ympäri vuoden. Se on totta. Se tekee siitä loistavan kohteen vierailijoille milloin tahansa, eikö niin? Ehdottomasti. Rakastan, kuinka monipuolista toimintaa voi olla eri vuodenaikoina. Täysin. Olipa kyseessä vaellus kesällä tai hiihto talvella, jokaiselle löytyy jotakin. On kiehtovaa, kuinka tämä paikka houkuttelee turisteja kaikkialta maailmasta. Olen tavannut niin monia mielenkiintoisia ihmisiä täällä matkoillani. Minä myös. On aina jännittävää jakaa kokemuksia muiden kanssa. Ja paikallinen kulttuuri on niin eloisaa, että se parantaa koko kokemusta. Olen täysin samaa mieltä. Se tekee seikkailuistamme entistä ikimuistoisempia. Oppitunti 27. Auton liikkeen ymmärtäminen. Oletko koskaan ajatellut, kuinka akselin kääntöliike yhdistyy pyöriin? Kyllä. On kiehtovaa, kuinka kun pyörät pyörivät, auto liikkuu eteenpäin. Täsmälleen. Se on kuin hyvin öljytty kone, joka toimii täydellisessä harmoniassa. Ja on hämmästyttävää, kuinka jokainen osa tekee roolinsa auton toiminnassa. Se todella on. Sen takana oleva mekaniikka on melko monimutkaista. Rakastan oppia siitä, miten asiat toimivat yhdessä. Se on niin valaisevaa. Ja se tekee ajamisesta entistä vaikuttavamman, kun ymmärrät prosessin. Varmasti. Se lisää täysin uuden tason arvostusta autojen teknologiaa kohtaan. En malta odottaa, että pääsen sukeltamaan syvemmälle eri järjestelmien vuorovaikutukseen. Oppitunti 28. Urheilu ja 1900-luvun nousukausi. Tiesitkö, että suositut kilpailut osuivat samaan aikaan 1900-luvun lopun urheilu- ja kuntoilualan nousukauden kanssa? Kyllä. On uskomatonta, kuinka tämä ajanjakso vaikutti kuntokulttuuriin. Täysin. Yhä useammat ihmiset ymmärsivät aktiivisen pysymisen tärkeyden. Ja se sai aikaan trendin, joka jatkaa kasvuaan tänään, eikö niin? Varmasti. Maratonin kaltaisista tapahtumista tuli suuria sosiaalisia kokoontumisia. On mielenkiintoista, kuinka he edistävät yhteisöllisyyttä ja tervettä kilpailua. Pidän siitä, että ne innostavat ihmisiä ylittämään rajojaan. Täsmälleen. Kyse on motivaatiosta ja henkilökohtaisten tavoitteiden saavuttamisesta. Ja energia näissä tapahtumissa on vain sähköistävää. Oppitunti 29. Naisten työn tunnustaminen. On yllättävää, kuinka monet erittäin pätevät naiset ovat törkeästi alipalkattuja eri toimialoilla. Tiedän, eikö? He johtavat usein ohjelmaa, kun taas muut saavat kunnian. On turhauttavaa nähdä heidän kova työnsä jäävän huomaamatta. Täysin. He ansaitsevat tunnustuksen ja oikeudenmukaisen korvauksen. Toivon, että useammat ihmiset alkavat tunnustaa panoksensa. Kyllä. Se on välttämätöntä oikeudenmukaisemman työpaikan luomiseksi. Muutos on hidasta, mutta tällaiset keskustelut voivat auttaa lisäämään tietoisuutta.
Täsmälleen. Meidän on puolustettava oikeudenmukaisuutta ja tasa-arvoa. Yhdessä voimme tukea muutosliikettä. Oppitunti 30. Tietojen käsittelyn tulevaisuus. Täysin. Ajatus tietokoneista, jotka toimivat kuviteilla bittien sijaan, on vallankumouksellinen. Se todella on. Kvanttilaskenta voi muuttaa kaiken. Kuvittele, minkä nopeuden ja tehokkuuden voimme saavuttaa tällä tekniikalla. Kyllä, se voisi ratkaista monimutkaisia ongelmia paljon nopeammin kuin perinteiset tietokoneet. Ja se avaa oven edistyksille, joita emme voi vielä edes ennakoida. Olen innoissani mahdollisuuksista. Mikä on mielestäsi ensimmäinen suuri läpimurto? Vaikea sanoa, mutta uskon sen vaikuttavan sellaisiin aloihin kuin lääketiede ja kryptografia. Tuossa on järkeä. Vaikutukset ovat valtavia ja jännittäviä, eikö niin? Täysin. Olemme teknisen vallankumouksen partaalla. Oppitunti 31. Ikimuistoisia eläinten kohtaamisia. Minulla oli aina hauskaa ja mielenkiintoista aikaa eläintarhassa. Jotkut eläimet olivat hyvin suuria, eikö niin? Kyllä. On kiehtovaa nähdä niin majesteettisia olentoja läheltä. Rakastan sitä, kuinka jokainen vierailu tuntuu uudelta seikkailulta, jossa on niin paljon tutkittavaa. Täsmälleen. Jokaisella eläimellä on oma ainutlaatuinen tarinansa kerrottavana. Ja koulutuksellinen puoli tekee siitä vieläkin kannattavamman. Olen samaa mieltä. Niiden elinympäristöistä ja käyttäytymisestä oppiminen on niin rikastuttavaa. Lisäksi se on loistava tapa kannustaa suojelutoimia. Kyllä. Voimme saada aikaan muutoksen tukemalla villieläinten suojelua. Suunnitellaan uusi vierailu pian. En malta odottaa nähdäkseni lisää. Oppitunti 32. Harrietin matka. Tämä paikka tarjosi suojaa uusille tulokkaille, ja Harriet teki noin 11 matkaa Kanadasta. Se on uskomatonta. Hänen omistautumisensa todella teki eron monille ihmisille. Täysin. On innostavaa nähdä tällainen sitoutuminen muiden auttamiseen. On täytynyt olla haastavaa, mutta palkitsevaa auttaa niin monia. Kyllä, ja hänen tarinansa on muistutus vaikutuksesta, jolla yksi henkilö voi olla. On hämmästyttävää, kuinka ystävällisyys voi luoda aaltoiluvaikutuksen yhteisössä. Toivon, että useammat ihmiset kuulevat hänen matkastaan. On tärkeää jakaa nämä tarinat. Ehdottomasti. Ne inspiroivat meitä olemaan myötätuntoisia ja ennakoivia. Yhdessä voimme kunnioittaa hänen perintöään jatkamalla hänen työtään. Oppitunti 33. Vaatteiden ostaminen. Se on täydellinen. Tarvitsen uusia vaatteita. Onko jotain muuta tarkistamisen arvoista? Kyllä. On aina hyvä tutustua muutamaan eri liikkeeseen valikoiman saamiseksi. Olen samaa mieltä. Joskus parhaat löydöt ovat odottamattomissa paikoissa. Täsmälleen. Lisäksi saatamme löytää uusia tyylejä, joita emme olleet ajatelleet. Pitäisikö meidän etsiä sesonkituotteita vai keskittyä olennaiseen? Molempien yhdistelmä olisi ihanteellinen. Meidän pitäisi suunnitella monipuolisuutta. Hieno idea. Näin olemme valmiita kaikkiin tilaisuuksiin.
Ja se tekee myös pakkaamisesta matkallemme paljon helpompaa. Täysin. Tehdään lista tarpeistamme ennen kuin lähdemme ulos. Oppitunti 34. Seafood Delight. Taidan kokeilla meren eläviä. Se kuulostaa herkulliselta ja edustaa täydellisesti alueen perinteistä ruokaa. Se on loistava valinta. Meren antimet ovat usein kohokohta rannikkoalueilla, eikö niin? Täysin. Rakastan kuinka tuoretta ja maukasta se voi olla. Entä sinä? Harkitsen jotain kevyempää, ehkä salaattia paikallisen kalan kanssa. Se kuulostaa virkistävältä. On mukavaa tasapainottaa raskaampia ruokia kevyempien vaihtoehtojen kanssa. Täsmälleen. Ja se antaa meille mahdollisuuden maistaa alueen erilaisia makuja. En malta odottaa, että pääsen jakamaan lautasen kanssasi. On hauskaa tutkia yhdessä. Kyllä. Ruoan jakaminen lisää aina kokemusta, vai mitä? Varmasti. Ruoka todella yhdistää ihmisiä ja luo kestäviä muistoja. Oppitunti 35. Taiteelliset tekniikat. Olen lukenut litografiasta, ja on kiehtovaa, kuinka tästä prosessista tuli suosittu vedosten tekemiseen pohjoisessa. Se on todella mielenkiintoista. Litografia mahdollistaa niin yksityiskohtaisen kuvauksen kohtauksista ja tapahtumista, eikö niin? Kyllä. Kyky siirtää kuvia paperille näin tarkasti on todellinen taiteen muoto. Ja se avasi taiteilijoille uusia mahdollisuuksia ilmaista luovuuttaan. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka teknologia voi muuttaa taidetta ja saavutettavuutta. Ihmettelen, kuinka monet kuuluisat taiteilijat ovat käyttäneet litografiaa töissään. Aika monta, uskon. Se on rikas osa taidehistoriaa, joka ansaitsee enemmän huomiota. Täysin. Tutkitaan yhdessä joitain kuuluisia litografioita joskus. Hieno idea. On hauskaa sukeltaa printtien ja niiden tekijöiden maailmaan. Oppitunti 36. Avaruuden valmistelu. Tuo kuulostaa hyvältä idealta. Miten minun pitäisi valmistella tilaprojektiamme varten? Ensinnäkin meidän pitäisi siivota kaikki sotkut puhtaan työskentelyalueen luomiseksi. Oikein. Siisti tila auttaa meitä keskittymään paremmin ja olemaan tuottavampia. Täsmälleen. Sen jälkeen voimme kerätä kaikki tarvitsemamme materiaalit. Pitäisikö meidän tehdä luettelo varmistaaksemme, ettemme unohda mitään tärkeää? Kyllä. Tarkistuslista on loistava tapa pysyä järjestyksessä ja tehokkaana. Alan kirjoittaa muistiin, mitä saatamme tarvita projektissa. Täydellinen. Kun meillä on kaikki valmiina, voimme sukeltaa suoraan sisään. Odotan innolla, että pääsen alkuun ja näen, kuinka kaikki yhdistyy. Oppitunti 37. Hintavertailu. Meidän pitäisi vertailla eri verkkosivustojen hintoja löytääksemme parhaat tarjoukset. Se on fiksu liike. On aina hyvä varmistaa, että saamme rahoillemme vastinetta. Täsmälleen. Lisäksi verkkokaupan avulla on helppo tarkistaa useita vaihtoehtoja nopeasti. Pitäisikö meidän ottaa myös toimituskulut huomioon hintoja vertaillessa? Ehdottomasti. Ne voivat laskea yhteen ja vaikuttaa ostojemme kokonaisarvoon. Selvä. Entä toimituspaikka?
Se voi myös vaikuttaa siihen aikaan, jolloin saamme tavaramme. Kyllä, on tärkeää valita paikka, joka tarjoaa oikea-aikaisen toimituksen ilman lisäkuluja. Otetaan se huomioon myös vertailuissamme. Kuulostaa suunnitelmalta. Odotan innolla, että löydän mahtavia tarjouksia yhdessä. Oppitunti 38. Menestys teatterissa. Tiesitkö, että 6 viikon kausi suurella menestyksellä vuonna 1957 johti pysyvän teatterin rakentamiseen? Se on uskomatonta. On hämmästyttävää, kuinka menestyneet tuotannot voivat muokata paikallista kulttuuria. Täysin. Pysyvä teatteri tarjoaa monia mahdollisuuksia yhteisölle. Kyllä. Se voi järjestää erilaisia esityksiä ja tapahtumia, jotka rikastuttavat paikallista taide-elämää. Haluaisin nähdä, millaisia esityksiä he siellä esittävät. Minä myös. Olisi jännittävää kokea live-esityksiä säännöllisesti. Ja se loisi yhteisöllisyyden tunteen yleisön ja esiintyjien keskuudessa. Täsmälleen. Teatteri voi todella tuoda ihmisiä yhteen ja tukea paikallisia lahjakkuuksia. Suunnittelemme vierailua katsomaan esitystä joskus pian. Oppitunti 39. Musiikilliset kyvyt. Olen aina ollut erittäin hyvä alttoviulussa, se on niin kaunis soitin. Se on upeaa. Altoviulussa on niin täyteläinen, lämmin ääni, joka lisää musiikkiin syvyyttä. Olen täysin samaa mieltä. Olen myös ottanut enemmän laulutunteja parantaakseni musiikillisia taitojani. Kuulostaa upealta yhdistelmältä. Laulaminen voi todella täydentää instrumentointitaitoja. Kyllä. Se auttaa ymmärtämään melodioita ja harmonioita paremmin. Haluaisin kuulla sinun soittavan ja laulavan joskus. Sen täytyy olla maagista. Haluaisin jakaa sen kanssasi. Musiikki on niin henkilökohtainen ilmaisu. Täysin. Se voi välittää tunteita tavoilla, joilla sanat toisinaan eivät voi. Suunnitellaan pieni musiikkiistunto yhdessä, se olisi hauskaa. Oppitunti 40. Edistymisen vastaisku. On huolestuttavaa nähdä väkivaltainen vastareaktio sitä vastaan, mitä naiset ovat saavuttaneet viimeisen 20 vuoden aikana. Kyllä, on hälyttävää, kuinka nopeasti edistyminen voidaan haastaa tai kääntää. Täysin. On erittäin tärkeää jatkaa tasa-arvon ja naisten oikeuksien puolustamista. Olen täysin samaa mieltä. Meidän on tunnustettava toistemme tukemisen tärkeys. On elintärkeää vastustaa kaikenlaista syrjintää ja edistää ymmärrystä. Kyllä. Tällaiset keskustelut ovat välttämättömiä tietoisuuden lisäämiseksi ja muutoksen edistämiseksi. Yhdessä voimme saada aikaan eron ja torjua negatiivisuutta. Täsmälleen. Sitoudutaan olemaan liittolaisia ja tukemaan toisiamme kaikin mahdollisin tavoin. Olen mukana. On aika ryhtyä toimiin ja edistää osallistavampaa yhteiskuntaa. Oppitunti 41. Palvelun havaitseminen. Olen huomannut, että tervehtiissä on enemmän palveluvirkailijoita kuin Walmartilla. Tuo on mielenkiintoinen havainto. Se luo käsityksen paremmasta asiakaspalvelusta, eikö niin? Kyllä, se voi saada myymälän tuntemaan olonsa asiakkaille tervetulleeksi ja huomaavaisemmaksi. Täsmälleen.
Mutta on tärkeää varmistaa, että todellinen palvelu vastaa tätä käsitystä. Täysin. Jos asiakkaat eivät saa apua, kun he sitä tarvitsevat, se voi olla turhauttavaa. Olen samaa mieltä. On elintärkeää, että myymälöissä on riittävästi henkilökuntaa asiakkaiden tarpeisiin. Pitäisikö meidän verrata sitä pienempiin tavarataloihin? Heillä on usein henkilökohtaisempaa palvelua. Se on totta. Pienemmät kaupat voivat luoda intiimimmän ostokokemuksen. Pidetään silmällä näitä eroja, kun seuraavan kerran teemme ostoksia. Oppitunti 42, keihäänheitto. Toinen kenttätapahtuma on nimeltään keihäänheitto, jossa urheilijat yrittävät heittää keihäsmäisen esineen mahdollisimman pitkälle. Se on oikein. Tässä tapahtumassa menestyminen vaatii voimaa, tekniikkaa ja tarkkuutta. Täysin. On kiehtovaa nähdä, kuinka urheilijat harjoittelevat parantaakseen heittojaan. Kyllä. Tekniikka voi vaikuttaa suuresti heidän saavuttamaansa etäisyyteen. Rakastan katsoa keskittymistä ja keskittymistä heidän kasvojensa kilpailun aikana. On jännittävää nähdä heidän antavan kaikkensa tällaisessa kilpailuympäristössä. Ja väkijoukon jännitys lisää hetken adrenaliinia. Ehdottomasti. Se luo urheilijoille yhteisöllisyyden tunnetta ja tukea. Käydään joskus yhdessä keihäänheittokilpailu, siitä tulee jännittävää. Oppitunti 43, sushin valmistus. Olen innostunut tekemään sushia. Älä unohda napata bambusushimattoa, se on välttämätön rullauksessa. Täysin. Tuo matto tekee prosessista niin paljon helpompaa ja siistimpää, eikö niin? Kyllä. Se auttaa luomaan tiukkoja ja tasaisia rullia, mikä on hyvän sushin avain. Ja meidän pitäisi kerätä kaikki jäljellä olevat ainekset varmistaaksemme, että meillä on kaikki mitä tarvitsemme. Oikein. Tuore kala, riisi ja vihannekset ovat välttämättömiä upealle sushikokemukselle. Pitäisikö meidän harkita myös dippikastikkeita makujen parantamiseksi? Ehdottomasti. Soijakastike ja wasabi voivat todella kohottaa sushin makua. En malta odottaa, että pääsen alkuun, siitä tulee hauska ruoanlaittoseikkailu. Kyllä. Tehdään siitä ikimuistoinen sushi-ilta. Oppitunti 44, jäsenedut. On hienoa, että paikka on edullinen säännöllisille vierailuille, joka todella tekee siitä kaikkien saatavilla. Täysin. Kun palvelu on budjettiystävällinen, se kannustaa enemmän ihmisiä osallistumaan toimintaan säännöllisesti. Ja kuulin, että he tarjoavat erilaisia jäsenyysvaihtoehtoja, jotka voivat olla todella houkuttelevia. Kyllä, erilaisten jäsensuunnitelmien avulla ihmiset voivat valita itselleen parhaiten sopivan. Täsmälleen. Se vastaa erilaisiin tarpeisiin ja mieltymyksiin, mikä tekee siitä joustavan valinnan. Lisäksi se voi luoda yhteisöllisyyden tunteen usein vierailevien jäsenten keskuudessa. Varmasti. On mukava nähdä tuttuja kasvoja ja luoda yhteyksiä ajan myötä. Ja nämä yhteydet voivat johtaa hauskoihin kokemuksiin ja uusiin ystävyyssuhteisiin. Harkitsemme ehdottomasti jäseneksi liittymistä, se voi olla sen arvoista. Oppitunti 45. Hiekkalinnan rakentaminen. Hiekkalinnaa rakennettaessa on tärkeää aloittaa märällä hiekasta kiinteän pohjan luomiseksi.
Täysin. Märkä hiekka pitää paljon paremmin kasassa ja auttaa pitämään rakenteen ehjänä. Kyllä, ilman vankkaa perustaa linna saattaa romahtaa ennen kuin se on edes valmis. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka oikealla tekniikalla saadaan aikaan jotain kaunista. Ja hiekan oikea keöostaminen voi parantaa linnan yleisilmettä. Ehdottomasti. Kyse on ajan ottamisesta ja kärsivällisyydestä prosessin kanssa. Rakastan sitä, kuinka hiekkalinnan rakentaminen voi olla sekä hauskaa että luovaa. Minä myös. Se on loistava tapa nauttia rannasta ja samalla ilmaista taiteellista puoltamme. Suunnitellaan pian päivä rannalla, jotta voimme rakentaa sellaisen yhdessä. Oppitunti 46. Miekan vaikutukset. Oletko koskaan kokenut stressin tai ahdistuksen negatiivisia vaikutuksia, melkein kuin kaksiteräinen miekka? Kyllä, tunnen joskus itseni ylivoimaiseksi, ja tuntuu, että taistelen itseäni vastaan. Täsmälleen. On vaikeaa, kun stressi voi joko motivoida meitä tai pidätellä meitä. Olen samaa mieltä. Kyse on tasapainon löytämisestä ja tunteidemme tehokkaasta hallinnasta. Joskus pelkkä tunteiden tunnustaminen voi auttaa niitä käsittelemään. Kyllä. Puhumalla siitä jonkun kanssa voi olla suuri merkitys. Se todella tekee. Ystävien tuki voi keventää kantamaamme taakkaa. Ja on tärkeää muistuttaa itseämme siitä, että on hyvä joskus tuntea näin. Ehdottomasti. Olemme kaikki ihmisiä, ja kamppailujemme jakaminen voi edistää ymmärrystä ja myötätuntoa. Oppitunti 47. Värien keöostaminen. Maalattaessa on tärkeää varata aikaa. Värien keöostaminen ja yhdistäminen kauniisti voi luoda upeita tehosteita. Täysin. Kiire voi johtaa mutaisiin väreihin ja vähemmän kiillotettuun ilmeeseen. Täsmälleen. Kärsivällisyys todella kannattaa lopulta, eikö niin? Kyllä. Kerrostuksen tuoma syvyys maalaukseen voi olla todella lumoavaa. Rakastan sitä, kuinka eri tekniikat voivat muuttaa teoksen lopputuloksen täysin. Minä myös. On kiehtovaa kokeilla ja löytää, mikä toimii parhaiten meille. Lisäksi se on loistava tapa ilmaista itseämme ja tunteitamme taiteen avulla. Täsmälleen. Suunnitellaan pian maalausistunto yhdessä, se voi olla hauskaa. Hieno idea. Olen innoissani nähdessäni, mitä luomme yhdessä. Oppitunti 48. Työhön kohdistaminen. Olen samassa veneessä kanssasi, työnhaku voi olla melko haastavaa. Se todellakin voi olla. Millaista työtä haet haussasi? Etsin markkinoinnin tehtäviä, erityisesti digitaalisiin strategioihin keskittyviä rooleja. Se kuulostaa jännittävältä. Digimarkkinointi on tällä hetkellä kasvava ala. Kyllä, ja rakastan kampanjoiden luomiseen ja yleisön houkuttelemiseen liittyvää luovuutta. Ymmärrän, miksi se vetoaa sinuun. Siinä yhdistyvät analyyttiset taidot ja luovuus. Täsmälleen. Ja olen innokas löytämään paikan, jossa voin tehdä todellisen vaikutuksen. Se on hieno ajattelutapa. Olen varma, että löydät roolin, joka sopii kykyihisi täydellisesti. Kiitos. Arvostan tukeasi, se todella auttaa tämän prosessin aikana.
Oppitunti 49. Kuilu kenttien välillä. Näyttää siltä, että kirjailijat ovat siirtymässä yhä kauemmaksi tieteilijöistä ja insinööreistä nykyään. Kyllä, on mielenkiintoista, kuinka eri kentät joskus kamppailevat muodostaakseen yhteyden toisiinsa. Täsmälleen. Harvat tiedemiehet tai insinöörit näyttävät lukevan kirjallisuutta ja päinvastoin. Pidän sitä valitettavana, koska molemmilla alueilla on niin paljon tarjottavaa toisilleen. Täysin. Tieteen ja kirjallisuuden risteys voi johtaa uskomattomiin innovaatioihin. Kyllä. Se voisi myös rikastuttaa molempia aloja edistämällä laajempaa ymmärrystä maailmasta. Toivon, että olisi enemmän tieteiden välisiä ohjelmia tämän kuilun kuromiseksi. Se olisi upeaa. Yhteistyö voi herättää uusia ideoita ja näkökulmia. Puolustakaamme lisää yhteyksiä näiden tieteenalojen välillä, se voisi olla valaisevaa. Oppitunti 50. San Franciscon kauneus. Joskus ongelma pohjoisempana on San Franciscon kaupunki, se on yksi kauneimmista paikoista, eikö olekin? Täysin. Golden Gate-silta ja kumpuilevat kukkulat tekevät siitä niin viehättävän. Kyllä, ja monipuolinen kulttuuri ja historia lisäävät niin paljon luonnetta kaupunkiin. Rakastan siellä olevaa eloisaa taidekuvaa, se todella vangitsee luovuuden hengen. Ehdottomasti. Se on paikka, jossa innovaatio ja perinteet sekoittuvat saumattomasti. Lisäksi ruokakohtaus on uskomaton, jokaiselle jotakin. Täsmälleen. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan eri lähiöihin ja niiden ainutlaatuiseen tarjontaan. Suunnitellaanpa matka sinne pian. Haluaisin kokea sen kaiken kanssasi. Kuulostaa täydelliseltä. Odotan jo innolla seikkailuamme.